Todi, se olisi sitten hyvää viikonloppua ja huomenta mulla on täällä pieni systeemit menossa. En tiedä sitten miten tän tekisi tän homman tässä, niin mä kuvaan tai katsotaan nyt, mulla olisi tässä tällaiset housut. Tämmöiset housut olisi tässä. Laitanko mä tällaiset housut? Vai laitanko ihan tommoset farkut? Sitten täällä, tossa on toi taulu, täällä. Täällä meikäläisellä on, kun mä oon pessynyt pyykkiä. No, miksi sen pitää olla tuo perkele takana? Mä oon se tähän eteen näytille, että laitanko mä farkkujen kanssa tän. Eli tän. Tapparahokin, se on vähän vielä märkä tästä. Ei ole vielä ihan kuiva vielä, mutta kyllä se kerkeäisi kuivuun tosta, kun se laittaisi tuonne ulos kuivuun, niin viedään se tuohon vaikka parvekkeelle kuivumaan, niin se kuivuisi nopeasti, niin tämän tapparahokipaidan. Tapparahokipaita. Tummia farkkujen kanssa. Laittaisinko sen setin? Vai? Noin. Vai pistänkö mä sitten vai pistetäänkö sitten tämmönen setti. Tällainen setti päälle. Mikä mulla tässä nyt on. Täällä jo valmiina tällaiset housut, retshousut, punaiset. Niin pistetäänkö tämä punainen housut, nämä punaiset housut ja sitten siihen punaisiin housuihin sitten tämmönen punainen paita. Vähän siisti tällainen nappipaita. Petrolin nappipaita, missä on upeat napit. Joku on sanonut, on siisti, ihan siisti paita. Punainen. Pitäisikö laittaa toi? Ja sitten tämä, ne oltais niin punainen, olisi punainen asu päällä, kun lähdettäis liikenteeseen. Huh, mikkää vasu. Ja sitten tää ei ollut petrolli, tää oli Falmersin. Näitä ei ole paljon kukaan käyttänyt tollasia housuja. Huh, mitkä asut. Niin mulla on nyt kahden vaiheella tapparaa vai punasta, kun en tiedä kumpaa pistän päälle. Tämmöstä ja tästä se lähtee tämä aamu sitten käyntiin ja luikastaan sitten aamu sitten tästä kohta ne kahvit tulee, mutta ei siitä sen enempää kahveista. Täällä on tämmöset pienet vaatesysteemit menossa. Noin. Vedetään tästä sitten aamun juomat kohilleen. No. 2/5 annan tälle arvosanan. Ei oo meikäläisen juoma, mutta kun neitä ei voi vessanpönttöönkään heittää, niin eikä oo viittinyt antaa kellekään tulee sanomista, niin juodaan sitten pois nää tämmöset, vaikka mä en näistä perusta yhtä, että ei oo meikäläisen juomia, tämmöset energiajuomat vaan. Nää on vaan kauheita sokerilitkuja, että näissä menee elimistö niin huonoon kuntoon, kun näitä litkii ja elimistö ei toimi yhtään. Näin. Tällaista. Täällä on tämmöiset vaatesuunnittelut sinne, että minkälaiset vaatteet mä pistän tälle päivälle. Ja hyvää viikonloppua vaan kaikille, niin minkälaiset vaatetukset meikänä laittaa päälle ja lähtee sitten tänään ja liikenteeseen ja katsoo sitten, että tänään on ideaparkki, menee sinne ideaparkkiin tänään sitten ja tämmöstä. Täyttää tulepa mahtava ilma tälle päivälle, mutta tää päivä on semmonen ei pyöräilypäivä, että pyöräillään sitten vaikka sunnuntaina, jos huomenna ei päästä pyöräilemään, niin vedetään se sunnuntaina sitten jotain pyöräilyä sitten. Katsotaan sunnuntaista, minkälaista pyöräilyä tulee, käynkö sitten jossain, missä voisi käydä, mutta pitää katsoa sitten, että missä sitä pyöräilee sitten sunnuntaina. Joo. Ei muuta kuin
mukavaa viikonloppua kaikille ja taisi nyt tämmönen niin kuin olisiko tää nyt tää on kesän tällainen niin kuin onko tää nyt kesän joo, tää on kesän viimeinen niin kuin tämmönen normaali viikonloppu. Tää on kesän normaali viikonloppu tulossa. 17. päivä on nytte. Urhon päivä, hyvää Urhon nimi, kaikille Urhoille nimi, nimppari ja kaikille, että tässä se on niinku kesän, tää on niinku melkein kesän viimeinen kunnon viikonloppu sitten ja tämmönen normaali viikonloppu, tämä on kesän viimeinen normaali viikonloppu, ensi viikolla tulee juhannus, se ei ole mikään normaali viikonloppu kuin juhannus, ja sitten kesä on melkein ohi, sitten on kesä melkein sitten ohi jo. Kesä päättyy sitten jo torstaina, että ei tule enää kesällä ei tule enää viikonloppuja sitten niin kuin normaali viikonloppuja sanotuna. Et nyt on 17. päivä ja sitten alkaa juhannus ensi viikolla. Enää ensi viikolla on vaan 4 päivää normaalisti työpäiviä ja sitten on juhannus. Ja juhannuksena olkaa kaikki sitten uunoja. Muistakaa olla juhannuksena uunoina. Näin. Tällaista. Joo. Ei siinä sen ihmeempää, että meikäläinen ottaa sitä kahvia ihan justiin ja miettii, että minkälaisen asun. Olenko punainen tänään vai olenko ihan normaali farkuissa, tummissa farkuissa ja siihen sitten tappara hokipaita päälle. Näin. Kyllä se tappara hokipaita on 5/5. Näin. Ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille. Jaksakaa, onko ollut hyvä kesä vai onko ollut huono kesä. Että oliko viime kesä parempi kuin tämä kesä ja tällaista, mutta ei tässä sen ihmeempää. Meikäläinen jatkaa tätä aamua ja tsemppaa kaikkia ja tsemppaa. Ja katsotaan miten viikonloppu tuo tullessaan. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Tähän.